Moikka ja tervetuloa tähän vlogiin. Mä ajattelin, niin kuin ehkä näitte tuosta otsikosta, niin jakaa teille mun viikon treenit tässä videossa. Mä oon nyt aloittanut juoksemaan, mikä on siis tullut vähän niin kuin perinteeksi mun keväällä, että mä aloin juoksee. Mä näin semmosen triathlon kanavan YouTubesta, missä oli, että sohvaperunasta 5 kilometrin juoksijaksi. Niin mä oon tehnyt niitten juoksutreenejä, missä on semmoista hölkkä kävelyintervalleja, mitkä pystyy vähän niinku parantamaan sitä juoksukuntoa pikkuhiljaa ja silleen, että se on niinku ylläpidettävää sitä treenaaminen eikä mene heti hirveeseen jumiin ja sit alas sattuu. Mutta ennen sitä, kun mennään tähän viikkoon, niin mä haluaisin näyttää teille yhden paketin, joka mun tuli just postissa. Tää video on siis tosiaan sponsoroitu. Ja sponsoreina toimii Gaston Lucas. He ottivat muhun yhteyttä ja mä kävin katsomaan heidän nettisivuja, niin täytyy sanoa, että mä olin aika innoissani tästä yhteistyöstä. Jos te haluatte, te voitte mennä heidän nettisivuilleen ja itse myös katsoa. He ovat kirjoittaneet sinne aika hyvin heidän vastuullisuudestaan ja miten nämä tuotetaan ja missä nämä tuotetaan nämä reput. Gaston Lucas on siis ruotsalainen reppuyritys ja nämä reput valmistetaan Kiinassa, mutta he ovat pitäneet huolta ja koko ajan niin kuin ylläpitävät sitä suhdetta sinne Kiinaan, että nämä reput valmistetaan vastuullisesti ja eettisesti ja että niiden valmistamiseen ei käytetä lapsityövoimaa. Mennään tähän reppuun, minkä mä sain. Mä en olisi vielä edes avannut tätä boksia, joten mä oon very excited. On tästä perus Hanna. Okei. Okay. Siis valitsin tän Splash-repun, koska mä halusin, että tosiaan mun reppu pitää vettä. Ja tykkäsin tästä niinku mallista, että on tämmönen niinku, mitä voi niinku pitää pukea niinku ylöspäin silleen niinku siisteen vaatteiden kanssa. Ja myös ihan perus vaikka reenivaatteiden kanssa. Vähänkö tää on tyylikäs tää reppu. Eessä on näköjään 2 tällaista pikkutaskua. Tässä on sivuilla tällaiset nepparit. Tää voi niinku pitää tälleen vähän kapeampana täältä ylhäältä ja sitten myös avata, jos on enemmän roinaa. Tänne mahtuu mun läppäri tosi hyvin. Tässä on erillinen läppäritasku. Ja sit sisällä on vielä yksi vetoketjullinen tasku, mihin voi laittaa just huulirasvoja ja tamponeja. Silloin kun sai vielä käydä kiristyssä ja sai käydä vielä salilla, mä tosi usein just otin repun ja sitten pakkasin sinne salikengät, salivaatteet ja sitten juomapullon ja läppärin lukemiseen ja sitten just jotain vihkoja ja kynä. Tää reppu tulee nyt olemaan tällä viikolla mun matkassa mukana. Jos te jossain vaiheessa tätä videoa tajuutte, että hei, mäkin haluan uuden repun, niin mulla loistaa uutisia teille. Jos te kävitte kattoo, niin tää repun hinta on siis 120 €, 119, ja se on aika paljon. Ja itselle pyrkivänä opiskelijana ja silleen, ettei pysty tehdä hirveästi töitä, niin ei välttämättä oo super paljon rahaa. Mun äiti sanoo aina, että köyhän ei ole varaa ostaa halpaa. Ja siis se tarkoittaa sitä, että jos sä ostat halpaa, niin menee rikki ja sit sä joudut ostaa aina uuden. Niin se maksaa sulle loppujen lopuksi paljon enemmän kuin jos sä olisit kerralla ostanut vaan jonkun hyvän. Esimerkiksi mun mielestä semmosissa perusasioissa, esim. Kengissä, repuissa, laukuissa, takeissa, mitkä on semmosia ajattomia, että sä tiedät, että sä tulet käyttää niitä niinku sen tyylinkin puolesta monta vuotta, niin kannattaa panostaa siihen laatuun. Mulla on teille alennuskoodi, joka on siis NewCup15. Silloin saa tosiaan 15% alennusta teidän ostoksesta. Ja tää mun koodi on voimassa nyt aika pitkän aikaa tästä eteenpäin. Ei ole sanottu mitään loppumäärää, joten voitte pistää harkintaan ja palata asiaan sitten, kun vaikka saatte palkan tai tuet. Mutta joo, mennään tähän mun treeniviikkovideoon. Mä oon niin hikinen. Toi oli paljon rankempi, vaikka tuossa oli 2 vähemmän intervallia. Niin kuin ekalla viikolla oli 8, mutta siinä juostiin 60 sekkaa ja levättiin 90 sekkaa. Ja nyt sitten oli silleen, että oli vaan 6 intervallia, mutta juostiin 90 sekkaa ja levättiin 2 minuuttia. Toi Patrick soittaa mulle varmaan kohta puoliin, niin mä nyt tässä teen ehkä muutaman lankun ja vähän niin kuin keskivartaloa.
mä oon myös reenannut muutaman kerran nyt päällä seisontaa ja täytyy sanoa, että se on aika hauskaa. Ja huomaan kehityksen itsessäni, mikä on myös aika hauskaa. Tää on yksi asia, mitä mä oon yrittänyt luvata itselleni. Että mä joka ilta liikuttaisin mun kroppaa jollain tavalla ja venyttelisin ja kehittäisin mun liikkuvuutta. Mä oon huomannut, että kun mä oon säännöllinen tämän rutiinin kanssa, mun elämänlaatu paranee huomattavasti, joten suosittelen kaikille, vaikka se olisikin vaan 5 minuuttia, mut silti kaikki on aina plussaa. Mä nyt ajattelin tehdä tuollaisen Move with Nicolen pilatesbarre jonkun pilatestreenin. Se kestää 25 minuuttia, koska kello on nyt 8:15. Mä en vielä treenannut ja pitäisi niinku jotain nopeata ja helppoa ja kivaa tehdä. Vähän särkeä päätä ja mä oon semmonen vähän väsynyt olo, niin tää on tämmönen niinku helppo, minkä saa niinku suositeltu itteensä tuonne matolle. Joten let's go! Tämä kyseinen pilates-treeni on semmoinen, mitä mä teen useasti, kun mulla ei ole energiaa treenaamiseen. Tämä treeni ei vaadi hirveästi energiaa, mutta silti tuntuu polte ja tämä tuntuu siltä, että on tehnyt jotain edistääkseen itteensä. Kun mä katson tätä videota, mä näen mun mahan, mä näen ihopoimuja, mä näen selluliitteja. Mä näen kaiken, mitä mä en näe, kun mä katson itteeni peilistä. Aikaisemmin mä en olisi julkaissut tätä videota ikinä. Mä en olisi treenannut ilman paitaa, jos mä tietäisin, että joku muu tulee näkemään sen. Ja sit mä rupesin miettimään, että jos tossa olisi joku muu, niin en mä katsoisi sitä kritisoisi, miltä se näyttää. Tai kuinka hyvässä kunnossa se on, tai kuinka alhainen rasvaprosentti sillä on. Vaan mä katsoisin, että vau, että toi edistää sen niinku tervettä ja edistää itteensä, vaikka sillä oli vähän huono fiilis. Ja että mun pitäisi olla ylpeä tästä kropasta, joka pystyy liikuttamaan mua joka päivä. Ja että mä pystyn liikkumaan. Se ei ole itsestäänselvyys. Sen kun on kerran menettänyt, niin sitä arvostaa, kun se on. Nyt mä pakkaan aamupalan mukaan ja lähden vähän aamuretkelle soolona. Oh my god! Sepe! Kattokaa. Kevät tulee. Mä näytän varmaan jotain kunnon sekopäät, kun mä täällä kuvailen oksia ihan innoissaan. Tänään semmonen juoksulenkki, kun mun ei tekisi mieli tehdä juoksulenkkiä. Kello on nyt kohta 7 illalla ja mä oon lukenut tänään 6 tuntia. Ja, tai siis aktiivisesti, eli mä aloitin lukea joskus 9:00 ja sain 6 valmiiksi, eli mun meni 9 tuntia siihen. Semmonen, että tekisi mieli vaan niinku rojahtaa tohon sohvalle ja
sanoa, että tää päivä oli tässä, mutta ei. Olen luvannut itselleni ja mä en miten sen tänään kuin viikonloppuna. Ja mä tiedän, että se tulee tekemään hyvää. Tää on varmaan teknisesti mun paras lenkki, mutta ihan sikana on kyllä vielä töitä. Mutta viimeinen intervalli jäljellä. Ja sitten done! Palauttava. Musta tuntuu, että tää on eka kerta, kun mä oon aloittanut juokseen kunnolla. Tää on oikein. Koska siis mä oon aina aloittanut juoksun sillä, että mä oon pistänyt lenkkikummat päälle ja sit lähtenyt vaan juokseen. Huonolla juoksutekniikalla ja huonolla kunnolla ja kaikkea. Ja se oli tosi epämotivoivaa, koska oli niin loppuun niiden jälkeen ja jaksin just juosta sen loppuun. Ja siinä ei pystynyt kehittämään omaa juoksutekniikkaa ollenkaan, koska oli niin väsynyt tai ei jaksanut nostella jalkoja. Että pääsi vaan läpi tahdonvoimalla. Nyt kun tekee tommosia intervalleja, missä on aina pidemmät palautukset kuin mitä sitä itse juoksua on, niin se ei täysin palautua siitä sun juoksusta aerobisesti. Ja jalat tehtiin vähän palautuu silleen, että sä pystyt joka kerta kun sä juokset, niin vetää sen koko pätkän hyvällä tekniikalla. Niin mulla on tosi paljon mitä mun pitää keskittyä aktiivisesti, että mä pidän katseen edessä ja että mä rentoutan mun harjat ja pidän kädet silleen rentoina ja ihan hirveästi kaikkea. Niin sit jos mä vetäisin putkeen vaan 20 minuuttia, niin vaikka mä jaksaisin tehdä sen, niin mä en pystyisi ensinnäkään keskittyä niin hyvin siihen tekniikkaan. Ja nyt kun mun pitää vielä aktiivisesti sitä miettiä, ja sitten mä en jaksaisi ylläpitää sitä todennäköisesti. Jos mä näen jonkun tosi hyväkuntoisen juoksijan, joka ohittaa mut, niin sit mä katson, että miten niiden jalat liikkuu ja mitä ne tekee, että ne näyttää hyvältä. Et se on tosi semmoista vaivatonta se juokseminen ja mun juokseminen ei ole tällä hetkellä semmoista. Mutta ehkä joku päivä tuntuu ihan hyvältä. Ja ei ollut super väsynyt olo sen jälkeen, että et oli positiivinen. Tyyli paras lenkki, mitä mulla on ollut. Mä sain just luettua ja mun pitäisi lähteä 2 tunnin päästä töihin. Ja mä oon tietenkin tosi väsynyt olo. Et nyt tarvis lepoa. Mä olin suunnitellut, että mä tekisin tänään jonkun amrapin tai tapatan tai jonkun tommosen vastaavan. Mutta musta tuntuu, että mä nyt nukun päikkärit. Ja sitten kävelen metroasemalle, se on noin 20 minuuttia, koska siellä on ihana sää. No niin, mä lähden nyt kävelemään töitä kohti. Ja siis mulla on ekaa kertaa tänä vuonna nahkatakki päällä ja vaan teepaita alla, joten toivottavasti mä pärjään. Siellä ainakin näyttää, että olisi tosi lämmin. Mutta mä otin tänne reppuun mukaan hupparin, että voin sitten laittaa sen tähän, kun pääsen töistä. Niin en jäädy matkalla, mutta joo. Joo, toi on aika kova. Tai kun se on vaan 45 sekkaa työtä, niin sit se on vaan tehtävä täysiä. Ja mä teen 2 kiekkaa, koska kolmatta mä en pysty vielä. Koska mä en pysty tehdä edes kaikkia noita työsarjoja silleen putkeen. Että mun pitää ottaa breikki. Esimerkiksi lantio niissä dipeissä. Sit kun mä pystyn tehdä 45 sekkaa jokaista liikettä
putkeen, niin sit mä lisään kolmannen setin tohon. Mutta nyt se kaksi on ihan niinku enemmänkin kuin tarpeeksi. Joo, en oo tosiaan mikään millään tavalla ansioitunut sille, että mä voisin antaa mitä treenejä teille. Mutta mä nyt vaan jaan, että mitä mä teen. Mä oon ihan itse keksinyt tän. Ja te voitte vaikka ottaa tonne 45 sekkaa työtä, 15 sekkaa lepoa ja sit keksii omat liikkeet, ottaa 10 liikettä ja tehdä sitä. Vaikka ei niinku yhtään tekisi mieli tehdä tällaista treeniä, koska tää on niinku todella epämukavaa. Mutta sit tää niinku jälkeen, kun sä oot ihan hikinen ja hengestynyt ja punainen, niin mä jotenkin nautin siitä, koska sitä ei ehkä saa niin usein niinku kotitreeneissä. Ja sit tulee vähän se sama fiilis, kun joskus kävi salilla tekee jalkapäivän, niin sit oli myös tällainen fiilis, niin se oli ihan niinku, niin siinä mielessä ihan kivaa. Mutta toivottavasti saitte jotain inspiraatiota teidän kotitreeneihin. Mä oon ainakin tosi inspiroitunut treenaamisesta tällä hetkellä. Ja mun treenaaminen on monipuolisempaa kuin ikinä. Olen niin pystynyt löytämään myös niin positiivisia asioita tästä, että ei voi käydä kuntosalilla. Mä voisin lopettaa tämän videon tähän, koska mun viikon treenit oli siis tässä. Muistakaa käydä tsekkoa Gastoluka tuolta alhaalta boksista. Sieltä löytyy linkki niiden sivuille. Ei ole mikään, mä en saa mitään rahaa tästä linkistä, se on vaan, että pääsette helpommin sille sivuille. Ja sitten siinä alla on se mun alekoodi, millä saatte 15% alennusta, eli NYKOP15. Mutta kiitos, kun katsoitte videon ja nähdään ensi videossa. Moi moi!